Mä oon ihan varma, että meillä on ainoa kieli koko maailmassa, jossa edes on tämmöinen sana. Kaikissa muissa kielissä on semmoinen sana kuin seistä, seisoa, niin kuin stand, standing, näin. Mutta Suomessa on sen lisäksi myös semmoinen sana kuin seisoskelee. Eli vähän sinne päin. Että ei oikein kunnolla, mutta kun, vähän niin kuin hohailee, että ei nyt seisoskelee. Kuvaa just tätä passiivista. Se on varmaan diagnoosi lääkärissä, erektiohäiriö. Muna ei enää seiso, mutta se seisoskelee.